want it, we'll need to be touched. No ei. We'll want to feel. We'll want to love. Maailman komein valokuvaaja. Vaasan. Jos mä treffeille. Naiset tykkää siitä, kun mies on kova. Mikä sä haluat olla? Julkis? Joo. Siis mulle esimerkiksi ero olisi nyt pikkasen vaikea juttu, koska mulla on tosi kiire. Miksi meillä on käynyt? Haluatko nähdä mun uuteen tatuoinnin? I'm married. I'm very happily married, but... Mihin sä haluat mennä? En tietysti tuu hajaville. Kebabit ja pizzat ja hampurilaiset on sikujen ruokaa. Mulle voi tehdä kyllähän sitten mitä vaan. Ja mitä vaan. Here in Finland too, we love very much